No niin, mä ajattelin, että mä teen tämmösen viikonloppu vanlife-videon, kun en ole nyt saanut tehtyä mitään, kun on ollut vähän kaikkea muuta tässä. Mutta tosiaan Ben tulee tänään mun kaveri tuolta Briteistä, keihin mä oon tutustunut joskus aikoinaan Bulgariassa. Ollaan siellä tehty töitä yhdessä, niin ei olla nähty tosiaan melkein 5 vuoteen. Niin Ben tulee tänään, mä luulin, että se tulee vasta 10 illalla, mutta se tuleekin tässä 4 tunnin päästä. Niin mulla tulee vähän tässä kiire, mun täytyy tehdä kaiken näköistä, niin mä ajattelin, että mä nyt kuvaan tän koko viikonlopun, miten me tehdään, mitä mä teen, kaikkea arkisiakin asioita, niin pääsette vähän niinku ehkä mukaan sitten tähän, että mitä tää arki täällä mulla on. Joo, no ensinnäkin tästä lähtee tää kisko irti. Kun ajaa semmoista möykkytietä, niin mun pitää nyt kiinnittää se kisko tohon takaisin, että mä saan ton laatikon pois tieltä ja tonne. Täältä sohvan sisältä sitten ruvetaan kaivelemaan, että mistäköhän täällä olisi jonkun näköistä työkalua. No niin, tässä on mun hurja työkalulaatikko. Mulla on tämmösiä tosi pieniä ruuveja ja sitten on vähän isompia pieniä ruuveja, joissain on tämmönen niinku tähtipää, niin niitä mä en niinku voi käyttää, koska mulla ei oo tässä semmoista. Mulla on vain toi pienempi ja isompi ristipää, niin mä yritän näillä laittaa sitten ton kiinni. Wish me luck. Tonne sivuillekin tommoset pienet ihan vaan niinku lisäksi. Katsotaan sitten, että miten käy. No jotain vikaa siinä nyt on, kun se on erinäköinen, mutta jos mä yritän keksiä jonkun kiinnityssysteemin, niin ehkä se ei haittaa. No niin, mä laitan tohon nyt nämä 2 palikkaa ja sitten extra ruuvin, niin sitten tuo ruuvi ei oo yksin tossa pitämässä koko painoa, koska toi painaa oikeesti ihan sikan toi mun laatikko, niin meniskö nyt? Katsotaan. No on se nyt parempi, mutta se ei oikein pysy kiinni. Se vaan niinku menee ja sit se niinku tulee tolle ulos. Mitähän mä sille keksisin nyt? Jotain tämmöstä. Varmaan yhtä järkevää. No good enough. Tuollakin on vähän liikaa tavaraa, mutta on tätä vanlifea, kaikki ei aina ihan suorassa. Nyt sitten etsitään vissiinkin puutarhakauppaa. Yöpaikat etin aina Park for Night-appista ja tässä on parkissa Toulousen lähellä, koska Ben lentää tänään sinne. Olen aina arvostellut läpi ja valkkaan niiden perusteella sit paikat. Yleensä tälleen veden lähellä viihdyn kaikkein parhaiten. Toi on tosi harmi ja varmaan ihan syystäkin. Ovat laittaneet tommosia korkeusjuttuja niinku kaikkialle. Niin siis, että noi korkeusjutut on just sen takia, että niin kun vanliferit ja matkailuautot ei sitten mene niinku niihin paikkoihin. Mutta tuo Park for Night appissa on kyllä silleen niinku tostakin kerrottu. Mutta tässä oli kuitenkin tämmönen, mä katsoin niinku Mapsista, että tähän pääsee kuitenkin. Mutta nyt sinne puutarhakauppaan. Okei, tää ei ehkä ole puutarhakauppa, mutta tää näyttää tämmöiseltä paikalliselta Bauhausilta.
Joo, no se ei pitänyt ja tuolta kaatoisesta kaapista on lentänyt jotain. Anyway, mä ostin 10 metriä vesijohtoa. Sitten mä ostin tommosia kiinnitysjuttuja tälle korille, minkä mä ostin mun kirjoille. Ja sit mä ostin tämmösiä, niin jos mä näillä saisin noin kaaviovet, sitten aina pysyttää kiinni. Sitten siivotaan tää ja matka jatkuu. Hi. Tell the My name is Ben. So what I happened? like the van life. Me päätettiin pidentää Benin kyläilyä ja ajettiin aamulla Espanjan puolelle. Meinattiin yöpyä ensin Ranskassa yhdellä vuorella, mutta siellä oli vain 2 astetta lämmintä ja aamulla oli luvattu lumisadetta, niin ei otettu riskiä, koska mulla on kesärenkaat ja ajettiin sitten vaan suoraan alas vuorilta ja yövyttiin tässä ihan Espanjan rajalla. Benistä oli hauskaa, että leivässä ei ollut reunoja. Tää paku pitää aina parkkeerata tälleen, josta haluaa johonkin tielle, koska nämä parkkipaikat on tämmösiä yhden auton kokoisia. Barcelonassa tavattiin pitkästä aikaa Nina ja Aaron ja sellaisessa kiipeilymestassa tavattiin myös Charlie, joka kutsuttiin syömään ja viettään iltaa meidän kanssa. Kutsuttiin Charlie ja sen tyttöystävä ja pari sen kaveria myös viettää meidän kanssa saunailtaa, sillä kiipeilymestassa tavattiin myös pari suomalaista ja toisella oli perheen omistama urheilukeskus, jossa oli sauna ja saatiin ystävällinen kutsu illan viettoon. Otettiin mukaan myös Iisa, jonka moni varmasti tietää TikTokista. Käytiin myös koiratarhalla, koska haluaisin adoptoida jossain vaiheessa reissua koiran täältä Espanjasta. Mä, Ben ja Niina käytiin Ikeassa ja ostin sieltä tommosen ihanan hyllyn ja Nina lahjoitti mulle myös uuden pistokkaan. Beachilläni. Kokeillaan Benin kanssa tämmöstä. Onks tää raakaruokaa? Kiitos. No ei ihan. Siinä on niinku turkkilaista jogurttia, mutta muuten se on. Okei. Kokeillaan. Barcelonassa yövyttiin tällaisella rannalla monta yötä ihan lentokentän vieressä Ninan ja Aarojen kanssa. Vedin myös suihkun ulos ja nautin kylmästä suihkusta ulkona. Vaikka näyttää lämpimältä, asteita oli ehkä 14, hyvällä lykyllä. Vuokrattiin sitten 2 skootteria ja käytiin niiden avulla tutkimassa Barcelonaa. Niillä oli hieman kätevämpi liikkua kuin 2 jättimäisellä pakettiautolla. Vietiin mun auto valmiiksi saunalle ja Benillä ja Ninalla oli tapahtumarikas matka hakemaan mua, jonka Ben kertoo vielä myöhemmin. Okay, so here we are in the Italian-Finnish party. Welcome all the YouTube followers. I hope there's millions of you already. No, billions. But if there's only 100, like, okay, I can still do this video. So, my name is Pilvi, as you know. I'm living the life here in Barcelona. I Where have we big are? Swimming pool and sauna. I have a lot of wine Yes. and A lot of wine. all these friends are here because of me. Yes. It's kind of Ovio. And then I'm gonna... En päässytkään tässä näyttämään saunaa sisältä, kun siellä oli alastomia ihmisiä, mutta suomalainen kiuas ja kaikki. Sitten skootteritarinaa. And we're going down. I'm thinking this isn't right. We shouldn't be here. Anyway, we're going. The Spanish guy shouts at me like, "What are you doing here?" In Spanish, obviously, like, right? And I was like, "Oh, this is bad. We need to get out this street." Big problem. So we get to the end, go around the corner. The first thing we see is a police car. 3 policemen come out, and I was like, "Oh, this isn't good." So Nina somehow managed to get by them, and I'm stuck looking at all 3 of them, and I'm like, yeah, and I was like, Why did you stop? yeah, and she's like, why did you stop? I was like, I have no escape. I'm stuck looking at these guys, and they're like, oh, in Spanish, I think like a lot of it's hand gestures, right? So I can't speak Spanish. hand with the gun. Yeah, their English is quite bad. They're all the gear. And I'm like, I'm really sorry. We lost. We don't know where we are. They're like, oh, like pretty angry. I was like, okay, fine. They're like, okay, turn the scooter off and you push. We're like, fine, okay. We're not in trouble. We're just gonna push it.
but the road is like from here to the end of the table. So we're like, okay, so we push it, jump back on, off we go. We're like, okay, bit of 4 bad meters. luck. Yeah, bit of bad luck. That's fine. We'll get to the end of the road. So again, I'm following Nina, and we don't want to go on the highway because 100 kilometers an hour on this tiny bike is a bad idea, right? And then we're going up this road, and I'm thinking this is towards the highway. So we pull up halfway. We're like halfway going onto the highway. On a ramp. Yeah, on the ramp going up, and we look at the maps and we're like, oh shit, this is onto the highway. But there's no turning back. Like all the cars are going up, they're going past us like, and we're like, right, you know what? Let's just go on the highway. It's not long. We'll go on it. Off we go. So we're going on these tiny bikes. The wheels are like this thin, like 100 kilometers an hour. Right? We do not have cars or No. license for this. And we're going for however long, and we're like, okay, let's check the map. So we have to pull over every time we check the map. So we pull over to the services. We're checking the maps. We're just like there, and we're like, okay, right. We're trying to work out. We're like, are we here? Are we there? Okay, we're here. And we look at a police car turns up. And we're like, oh Jesus Christ! Like, yeah. And we're like, oh, what now? Like, and they're like speaking Spanish. We're like, we can't speak Spanish. They're like, oh. So I was like, you know what? I'm just gonna give him my phone. Show him what the problem is. This is where we need to go. I give him the phone. He's like, and his colleague's like, next exit. We're like, oh, okay, fine. Next exit. They're helping us out. Next exit. So they drive off. We're like, oh, okay, we're a bit more relaxed. Off we go. Next exit. So Nina, for some reason, loves going 100 kilometers an hour on these little bikes. I'm going like 80. I'm like, it's shaking like. I'm like, I can't go any quicker, but I can see her in the distance. All I remember in my head is like, next exit. So the exit comes up. I'm like, next exit. What can go wrong? Off I go. But then as I'm turning, there's a lot of bikes in Barcelona. So one turns off, I'm like, that's got to be Nina. But then one keeps going. And I'm like, what's that, Nina? Have I gone the wrong way? So anyway, I turn in and I look, and the first thing you see is like a toll booth. I was like, This is the moment where I stopped Yeah. to wait for Ben. I was like, where is he? Because I went faster she went than through. Yeah, and I saw one scooter coming after. That's Ben. Okay, he's following. Yeah, let's go. I go through the toll and I see, there is a scooter coming after me. That's Ben, right. And then I keep on going to this roundabout and I take the first off. And then I see no scooter coming after me. Like, where is he? Then I turn up, I go to the side of the road and I'm waiting here. Is he going around the roundabout or where did he go? I just saw one scooter behind me. Then I take my phone, I put in a group message, $Ben, where are you? I try to call you and then tell you where you were. And then, so I look at like a toll booth and I'm like, no one said anything about a toll booth. This isn't right. I was like, maybe this is the wrong exit. Maybe it was like, this wasn't the first exit, this was like the half exit. And I look and all these cars are going through, I was like, no, I'm not going through there because I'm going back on myself. It can't be right. Like in my head, I'm like, this cannot be right. And I look and there's like this wire to get to the other side. I was like, I looked at it, I was like, I can get under there. So bearing in mind, all these cars are going like, and I was like, go over to the side, get under. I was like, get under. And I'm like, right, I'll go back onto the motorway, take the next exit because that's got to be the right one. So I start going. I was like, oh, it's like, why is it not going? So I said, right, and the bike falls, and I was like, what? And we've been going on this motorway for a while, so it's hot. The exhaust burns my leg. I'm like, what is going on? I look back, and on the back of the moped is this thing that holds the helmet, right? It's caught on this wire. All the cones have fallen over. Things are all on this toll road, right? This guy is beeping at me. And I'm like, I don't need you right now. I'm in trouble. And I'm looking around like, is there police? Like really worried, right? I'm still hooked on this toll. I can't go anywhere. So I'm stuck. And I'm like, oh shit. I'm looking around, this guy's beeping. I'm like, you need to stop beeping. Eventually I unhook it. I was like, ugh. And I'm worried because I burnt my leg. I'm not in the right place. And I was just like, right, off I go. Back up this
this bit, come off at the next bit, pull over, and all I see is like, where are you? Oh, you've lost Ben. Da, da, da. and all I was worried about was the police. What I did was, yeah, I was like, you know, I'm in trouble, whatever. Anyway, I look at my maps, I was like, I can make it to the sauna place, it's fine. So I'm going, da, da, da. And I was like trying to calm down, like I was a bit like shooken up because got caught and all the cones fell over. I was like, this is not good. I'm going to Spanish jail. And I'm done. Like, I was ready. I was preparing myself mentally. How is it compared to British jail? I mean, like kind of yeah. And I'm going along. I was like, oh, that's fine. All I got to do is follow this road. Da, da, da. I look in my mirror. And behind me is a police motorbike, and I was like, that's it, I'm done. You know what? Just take me. Yeah, I'm done. You know, he's obviously after me. And I was just like, I'm just gonna pull over. So I pull over, and I'm just like, I just like sat there like, roll over. And then I look, and he just goes, like, my heart just goes. No, I just wait for being here. Yeah, and I was just like, oh. And then when I got here, I was so relieved. And yeah, and Pilvi wonders why when we got to her, we were so like, ooh. But yeah, the way back was fine. We just went on the motorway like, ooh. Viimeisenä päivänä Barcelonassa käytiin Egyptin-museossa, jota olin odottanut tosi paljon, mutta pettymykseksi siellä ei ollutkaan muumioita. Muuten oli kyllä upea. Benin piti lentää Barcelonasta kotiin, mutta pidennettiin sen reissua edelleen ja Ben lentääkin vasta Valensiasta, joten seuraavaksi suunnattiin nokka kohti Valensiaa ja jätettiin Nina ja Aaron taakse Barcelonaan. Täällä on aivan ihana ajaa, kun on hyvä sää ja ulkona on lämmin. Have you enjoyed your journey? It's been amazing, thank you. Met wonderful people. Right? Great scenery. Company's been okay. Will you be coming back? Of course, if Karen lets me. Valensiassa Park for Nightista löytyi tällainen täydellinen parkkis ihan keskustan läheltä, mihin sai helposti auton parkkia ja lähdettiin tutkimaan kaupunkia ja kierteleen kaupoilla. Löysin vihdoin ripsiä, mitä on etsinyt jo pari viikkoa ja myös semmoisen koukkuun laitettavan kuivaajan vaatteille. What's your favorite city? Valencia. Not Barcelona? My worst city is Tuli. Yllätyksenä löydettiin myös mun lempikahvila Dunkin Donuts ja mun oli ihan pakko viedä Ben sinne maistaa niiden donitseja. Can you tell me what it tastes like? It's like eating a cloud of happiness. Cloud of happiness. Valensiassa kaikki rakennukset oli tosi kauniita ja vanhoja, eikä sellaisia samanlaisia karuja alueita, mitä Barcelonassa ainakaan näkynyt. Voisin hyvin suositella ja tulla ehkä itsekin joskus lomalle Valensiaan. Just sopivan iso ja pieni samaan aikaan ja joka nurkan takana jotain edellistä kauniimpaa. Välissä käytiin laittautumassa pakussa ja illalla mentiin syömään jälkiruuaksi. Mä kävin ostaa vohvelin ja Ben otti jäätelöä. En ole varmaan ikinä ollut niin täynnä. Sitten olikin jo Benin aika lähteä. Bye bye. Ja tässä on Joel. Ja me juodaan sangriaa ja nyt me tehdään itse noit perunalastuja ja tästä alkaa sitten vaan taas uusi viikko tien päällä. Say hi! Hello!